Tervetuloa jälleen Cafe Raamattu-ohjelman pariin. Tänään me palaamme alkuun siinä mielessä, että me puhumme luomisesta. Ja me puhumme siitä, millaisia näyttöjä, todisteita luomisesta on ihan meidän ympärillä koko ajan meidän ulottuvissa, jos me vaan haluamme nähdä ja avata silmämme. Vieraanani on lääkäri Pekka Reinikainen. Tervetuloa. Kiitos, Leif. Pekka, sinä olet pitkään näitä asioita tutkinut ja niistä paljon myös puhunut. Ja sinun viimeinen kirjasi on nimeltä Eläimet opettavat. Sinä tässä otat hyvin paljon mielenkiintoisia esimerkkejä siitä, miten eliökunnassa on todisteita luomisesta ja suunnittelusta. Ja lähdenkin tämmöisestä liikkeelle, joka tuli mulla kesällä mieleen, kun istuin meidän mökillä ja katoin, että kun kärpänen vaikka istahtaa tohon sun kädellesi, niin sä voit yrittää lähestyä sitä noin ja ei millään meinaa onnistua, että saa sen niin kuin nitistettyä, koska se pystyy lähteen tosta lentoon sellaisella nopeudella, että mä yhtäkkiä niin kuin aloin miettiä, että miten ihmeessä se on mahdollista. Onko sulla vastaus tähän mysteeriin? No kärpänenhän ei ota turhia riskejä, että se tietää, kun se laskeutuu sun kädellesi, että tästä selvitään. Ja silloin moottorit nimittäin käynnissä. Silloin koko ajan moottorit käynnissä ja niitä kahta siipeää se lyö yli 200 kertaa sekunnissa, kun se lähtee. Ja ainoa tapa saada se nitistettyä, siinä muuten menee enemmän teknologiaa kuin jumbojetissä, kun sä nitistät sen, siihen voidaan palata, mutta on lähestyä sitä siitä kuolesta kulmasta, mihin se ei näe. Et silloin näkökenttä melkein 360 astetta, mutta tulet siitä takaviistoon, niin sä nappaat sen, koska sä tulet siitä sokeasta pisteestä. Nyt kärpäset ei kyllä tykkää musta, kun mä paljastan tänne. Mutta se lähtee siis, moottorit on jo käy ja se lähtee siitä, etkä sä sitä saa. Ja kärpäsen laskeutuminenhan on vielä ihmeellisempää, että sehän ei liukastele, vaan se laskeutuu just siihen ja pysähtyy. Ja sitä on tutkittu, koska helikopterit ja lentokoneethan ei pysty samaan, niin on todettu, että se laskee millisekunneissa niin kuin kolmesta suunnasta tulevat ilmavirrat ja muuttaa sitä 250 kertaa sekunnissa tapahtuvaa siiven iskua, niin salaman nopeasti, jotta se laskeutuu moitteettomasti. Ja tämä on niin monimutkaista matematiikkaa, että pelkästään niiden matemaattisten yhtälöiden selvittäminen, millä lentokoneen automaattiohjaus pistää sen laskeutumaan, niin vie vuosia. Mutta kärpänen suorittaa nämä monimutkaiset matemaattiset laskut millisekunnissa ja säätää siipien asennon semmoisten gyroskooppien avulla, koska tämä on niin nopea tapahtuma, että lihakset ei ehdi toimia. Et siinä on tämmöinen automatiikka, jota lentokonesuunnittelijat kadehtii. Aivot ei pysty noin nopeaan laskemiseen, eli se täytyy olla jotenkin suoraan lihaksissa. Se on automaattijärjestelmä, niin kuin meilläkin on monia automatiikkajärjestelmiä. Esimerkiksi pimeä näkö on automatiikkaa. Tai sitten se, että sä kun räpyttelet silmiä, niin sä huomaat, että minä en katoa mihinkään, koska silmäautomatiikka tietää, että nyt tulee automaattinen räpytys. Se jättää minut näkyville niin, että kuva ei häviä. Mutta jos sä tahallas räpyttelet, niin mä häviän näkyvistä hetkeksi. Et me ollaan täynnä tämmöistä automatiikkaa ja se on kaikki sinne suunniteltu. Ja luonnossa tehty suunnittelu on aina ylivoimaisesti parempaa kuin mihin insinöörit pystyy esimerkiksi, kun lentokoneet laskeutuu automaattisesti. Tämä, minkä viimeksi sanoit, niin se on just, minkä tässä kirjassa tulee niin voimakkaasti vastaan, että sä näytät monia esimerkkejä, missä ihminen on oppinut siltä eläimeltä ja ottanut hyötyyn sitä samaa tekniikassa, mikä on jo eläimessä. Vielä tuosta kärpäsestä toteat täällä, että sen saatiin selville se, miten se nopeasti se toimii, niin ottamalla siitä semmoisia kuvia, jotka otetaan 8000 kuvaa sekunnissa, niin vasta silloin paljastuu se hienosäätö. Se on niin hienosäätö, että se paljastuu vasta tällaisella uskomattomalla kameralla. Ja mä ajattelin siinä kohtaa sitä, että me olemme aika sokeita tälle ympäristöllemme, että me niin kuin nähdään koko ajan tästä pyörii näitä ihmeitä ja me itse olemme suuri ihme,
mutta me emme huomaa sitä. Niin kuin Raamattu sanoo tämän asian selvästi, meillä on tietty sokeus. Joo, tässä on oltu erittäin sokeita ja sanottu, että se on sokea sattuma, kun on tehnyt kaiken tämän. Mutta nyt kun sitä ruvetaan tutkimaan ihan uudella tieteenalalla biomimetiikalla, eli tuossa kirjassa on niin kuin kaksi pointtia, että siinä on 50 eläimen saarna siitä, kuinka ihmeellisesti ne on tehty, ja sitten jokaisesta ihmeellisestä tuotteesta se insinöörien ratkaisu, millä he soveltaa sitä tekniikkaan. Ja tämä on nyt paljastunut uusien kuvantamismenetelmien ansiosta, että siinä on sekä nostoa että kiertoa ja hyvin monimutkaisia liikkeitä näissä siivissä. Vielä monimutkaisempi tapaus on esimerkiksi sudenkorento, joka lentää taaksepäin, koska silloin 4 siipeä, se pystyy siihen. Kärpänehän ei lennä taaksepäin. Ja jos me otetaan vaikka hyttynen, niin sehän inhottavasti inisee, niin se ininä tulee siitä, että se lentää, heiluttaa siipiään 1000 kertaa sekunnissa. Nämä on semmoista teknologiaa, josta niin kuin pyritään tekemään tuotteita, mutta ei pysty. Eli luonnossa havaittava suunnittelu on ilmeistä ja se on aina 100 kertaa parempaa kuin mihin ihminen parhaimmillaan toistaiseksi on pystynyt. Jos pysytään noissa siivissä, niin sitten on tietysti perhonen, joo, josta sä kerrot tästä, jonka uskomattoman kauniit värit on inspiroinut myös ihmistä. Joo, siinähän perhosen väriloisto ei tule muuta kuin pigmenteistä kuin punaisen, mustan ja keltaisen osalta. Ja kaikki ne muut värit tulee niin kuin prisman kautta. Auringonvalo taitetaan semmoisessa nanorakenteissa. Aina saadaan siihen semmoinen pinta, joka sen lisäksi, että siinä on värejä, niin se välkehtii, joka aikaansaa semmoisen miellyttävän vaikutelman. Ja se perustuu tämmöisiin niin kuin pieniin päreen kaltaisiin rakenteisiin, joita on 10 000 neliösentillä ja sieltä tulee se haluttu väri. Ja tätä sovelletaan uusissa seteleissä. Et seteleitähän on väärennetty pitkään, että pannaan tuota värikopiokoneeseen 50 ja tehdään seteleen, mutta ei enää pysty. Koska se nanorakenne laitetaan siihen setelin tunnistuskohtaan ja värikopiokone ei tietenkään pysty kopioimaan sitä nanorakennetta, niin olisi paljasti, missä ne kärähtää. Se on 650 miljardia dollaria on tämä rahanväärentämisteollisuuden arvo vuosittain. Nyt se on loppu. Eli otetaan perhosen siivestä tämä teknologia, jolla se estetään. Aivan uskomaton. Toinen asia on se, mistä kerrot tässä, että sillä on tämmöinen vettä hylkivä pinta tällä perhosella. Ja nyt voit ostaa myöskin takkeja, jotka on täysin vettä hylkiviä. Ne ei kastu. Ja sekin taas niin kuin ihan tavallisellekin maallikolle on ymmärrettävä, että jos se olisi semmoinen, niin kuin, että se imisi itsensä sen veden, niin ei oikein jaksaisi lentää, se putoisi maahan. Joo, tämähän on tropiikissa olevan morfoperhosen niin kuin kohtalo, että se on kaunis, hieno perhonen, joka lentää jatkuvassa sateessa, missä tulee raskaita pisaroita, niin sen siipi on suunniteltu siten, että nämä samat nanorakenteet, jotka tuottaa sen upean sinisen värin, ne rikkoo sen pisaran pirstaleiksi, niin että se pisara sinkoo siitä pois ja tällä tavalla se ei kastu. Ja tätä samaa tekniikkaa käytetään nyt tai suunnitellaan käytettäviksi niin kuin esimerkiksi puhelin tai sähköjohdoissa, että jos tulee jääsade, niin ne jäätyy ja ne johdot putoaa alas, kun ne tulee hirveän painaviksi. Mutta nyt tämä menee tämä pisara rikki niin nopeasti, että se ei ehdi jäätyä. Siitä tulee erittäin tärkeä teknologinen sovellutus, että tällä tavalla niin Jumala on varustanut nämä perhoset, että ne voi lentää sateessakin. Plus sitten se, että ne pysyy ilmassa sen takia, että kolmas funktio, kolmas tehtävä, mikä näillä nanorakenteilla on, ne synnyttää mikropyörteitä, joiden avulla se leijuu tälleen, niin kuin perhonenhan lentää näin, niin se säästää 15% bensaa, eli mettä, kun se menee leijumalla. Ja sekin on tarkoituksenmukaista, koska se on niin värikäs, että lintu söi sen. Mutta se leijuu tälleen niin nopeasti, että lintu ei pysty kurvaamaan yhtä kovaa. Et siinäkin on Jumalan suunnitelma, sen takia meillä on perhosia. Että sotateollisuus varmaan haluaisi matkia tuota. Joo, ne matkii, koska kiitäjillä on taas semmoinen niin kuin mehiläiskennon muotoinen rakenne siinä, joka lepakon tutka-aallon niin kuin ohjaa sivuun. Tulee tämmöinen häive. Lepakkohan lentää pimeässä ja tutkan avulla nappaa niitä, mutta
tämä perhonen estää sen tai puolustautuu tällä tavalla. Ja tätä käytetään nykyään häiveteknologiassa, häivehävittäjissä. Hämäämään tutkija. Joo. Toinen esimerkki, jonka sä otat täällä, joka ei ollut mulle koskaan ennen tullut vastaan, on norsun kärsästä. Ja sä yhdistät tämän meidän tietokoneen hiireen. Kerropa millä tavalla? No, tämä kärsähän toimii sillä lailla, että se pystyy tekemään valtavan määrän toimenpiteitä, koska norsu tarvitsee sitä moneen asiaan. Ja kärsällä pystyy muun muassa nostamaan pienen ruohon korren tai sitten tarvittaessa vaikka tukin, niin kuin Intiassa työtä tekevät norsut. Ja tästä on haluttu tehdä robottikättä. Mulla on ystävä, joka on proviisori ja hänellä on iso apteekki ja siellä on semmoinen robotti, joka hakee aina lääkkeitä hyllyltä, niin se on hyvin haasteellista, koska se ei saa törmäillä mihinkään, sen pitää oikein ottaa. Niin tutkittiin tätä norsun kärsää, joka tekee hämmästyttäviä temppuja, niin kävi ilmi, että siellä sitä kärsää ohjaa 40 000 lihasta. Ja meillä ei ole tietoteknologiaa, joka voisi valmistaa robottikäden, joka yhtä aikaa hallitsisi se tietoteknologia 40 000 lihasta. On yritetty, mutta se ei vaan onnistu. Tämä kärsähän on siitä myös hauskaa, että se kuuntelee sillä kärsällä, se panee sen niin kuin stetoskoopin sinne savannin maahan ja se kuulee, mitä jossakin tapahtuu siitä tärinästä. Sitten se haistaa veden. Se kaivaa sillä veden esiin ja ottaa sieltä kosteudesta. Sitten se on semmoinen kohtelias, se hyväilee toisia norsuja kärsällä. Tai sitten se nostaa sen pystyyn ja töräyttelee sillä, niin leijonat juoksee karkuun. Et se on tämmöinen monitoimilaite. Se, mitä tässä kohtaa pitää mun mielestä tavallaan heittää haasteena niille, jotka eivät usko, että on luoja Jumala, on se, että jos sulla on tällaiset suunnitellut valtavat yksityiskohdat, jotka me voidaan havaita ihmisinä, kun me katsotaan sitä, niin miten olisi mahdollista, että siellä takana ei ole luojaa? Se on jotenkin täysin ilman logiikkaa, että jos sulla on sellaista suunnittelua, me voidaan se havaita, me voidaan todeta, että me ei pystytä tähän, tämä on liian hieno säätöistä, mutta sitten tulee yhtäkkiä täysin sokea toteamus, että tämä on syntynyt sattumalta. Sehän ei ole mahdollista, koska mitä enemmän DNAsta tiedetään, sen varmemmaksi tulee sekä suunnittelu että sen ohjaus. Eli näissä laitteissa, mitä luonto on täynnä, niin on ensinnäkin rakennus- ja toimintaohjeet yhdessä kohtaan, mutta sitten ihan muualla on sitten se säätely, semmoinen kontrollipaneeli. Ihmiseltäkin on löydetty tässä pari vuotta sitten 8 miljoonan kytkimen kontrollipaneeli, joka säätää näitä rakenteita ja ei ne voi kehittyä sille, että tuohon kehittyisi kärsä ja sitten toisessa tiedostossa kehittyisi sen säätelypaneeli. Ei se silleen mene, se on mahdotonta. Eli nyt voidaan tieteellisesti osoittaa, että tämä uusi darwinistinen näkemys on ehdottoman varmasti väärä. Ja tämänhän sanoi jo ateisti Nagel, New Yorkin yliopiston filosofian professori, hän sanoi, että Thomas Nagel, että tämä on melko ilmeisesti väärä tämä teoria, koska ei se pysty näitä selittämään. Sitten otetaan vielä muutama esimerkki. Meillä on tässä muutama minuutti aikaa, niin yksi, mistä sinä puhut täällä on hai. Joo, haikalahan on hauska, että se on kaloista nopeampi. Tosi miekkakala menee vielä 100 kilometriä tunnissa, kun se syöksyy, mutta sillä on vielä semmoinen herkku, mitä haikalalla ei ole. Sillä on tästä rasvarauhaset tässä. Nyt kaikki uimarit, kuunnelkaa, kuinka tehdään uusi ennätys. Se heittää rasvan siihen nahan päälle ja se rasva poistaa kitkaa niin, että se menee 100 kilometriä tunnissa, mutta haikala ei tarvii sitä. Sillä on semmoinen karhea emalimainen pienistä suomuista muodostunut pinta ja kun huomattiin, että se syöksyy parhaimmillaan 80 kilometriä tunnissa, niin otettiin siitä mallia. Tuossa 10 vuotta sitten kaikki olympiauimarit vetäisi miehetkin päälle semmoisen koko puvun hainnahkaa ja ennätykset meni uusiksi. Nyt se on kielletty. Siinä on tarkkaan määrätty, montako senttiä saa olla sitä pintaa, koska se lisää vauhtia. Tämä otettiin nyt lentokoneessa käyttöön, että uusi Airbus, joka käy kurvaamassa tuossa Kanarialla edestakaisin, niin hai-pinnote säästää bensaa 1400 litraa sillä edestakaisen reissulla.
Eräs autotehdas laittoi kanssani uuteen urheiluautonsa haipinnotteen vähemmän bensaa, enemmän vauhtia. Ja tätä käytetään myös koeputkissa. Laboratoriossa, kun pannaan tämmöinen haipinnote laboratorioastioihin, niin ne hylkii bakteereita. Ei tarvitse steriloida koko aika. Että tässä on eräs aika mielenkiintoinen tapaus myös. Kun ajattelee näitä esimerkkejä, niin täytyy olla niin, että meillä on paljon enemmän löytämättä kuin mitä me olemme löytäneet. Joo, tähän perustuu se biomimetiikkatiede, joka on ihan uusi tiede. Tunnen biomimetiikan professorin Bristolin yliopistossa Iso-Britanniassa, kävin juuri häntä tapaamassa tässä pari kuukautta sitten, niin siellä on uusi Nokia, eli haetaan luonnosta upeita, nerokkaita, mykistäviä teknisiä ratkaisuja, ohitetaan se kehittelyvaihe, tehdään suoraan tuote. Stuart Burgess teki tässä juuri tämmöisen vakoilukoneen, dronin, joka lentää tai yrittää lentää yhtä hyvin kuin sudenkorento. Ne teki sitä pari vuotta, vuosi meni matematiikan selvittämiseen, ne teki sen, mutta ei se ole läheskään yhtä hyvä kuin sudenkorento. Eli sudenkorento niin kuin menneen tullen on parempi, siis parempi teknologia, parempi säätely. Mutta tämä osoittaa, että minkälaisia ratkaisuja sieltä on tulossa ja tähän kannattaa panostaa. Puhutaan sitten hetken kamelista. Mikä ihmeellistä on kamelissa? Maalikon silmissä on ihmeellistä se, että se pystyy kulkemaan aavikossa. Se on valtava eläin. Se tarvii aivan käsittämättömän määrän nestettä, ettei se uuvu sinne. Miten ihmeessä se on rakennettu? No, mä sanoisin näin, että Jumala teki kamelin, että tietäjät pääsis katsomaan Jeesuslasta sieltä pitkän erämaamatkan päästä. Aivan. Että siinähän se on ainoa pirssi, millä pääsi. Hevonen ei olisi pystynyt samaan. Että kamelihan kulkee jopa runsaan viikon syömättä ja juomatta. Se pystyy, sitten kun sille tulee jano, niin tankkaamaan yhdellä kulauksella 200 litraa vettä. Mutta se säilyttää sen veden silleen, että se laskee yöllä lämpötilansa 34, jotta silloin on varaa nostaa sitä hikoilematta sitten siinä kuumassa. Se nousee 38 ennen kuin se rupeaa hikoilemaan. Se eväsreppu on pantu sinne selkään sen takia, sen rasvamöykky, että jos se olisi siellä nahan alla, niin se kuumenisi liikaa. Sen lisäksi uloshengitysilma, aavikollahan on aamulla kylmä, niin kun matkaajat, ihmiset, hengitys höyrystyy, kamelilla ei, koska se ottaa talteen sen uloshengitysilmasta tulevan kosteuden nenässä olevien laitteiden kautta. Lisäksi jos sille tulee pieni hätä, niin se ei hukkaa sitä vettä sinne pienen hädän mukana, vaan se tiivistää sen virtsansa hammastahnan kaltaiseksi. Että nämä kaikki teknologia on ihan sitä varten, että se pystyy todella syömättä ja juomatta meneen 8 vuorokautta ja lähes 100 kilometriä. Ilman näitä kameleita niin ei mistään tulisi mitään. Millainen kurkku pitää olla, että sä juot 200 litraa kerrallaan? No, mä olen tutustunut kameleihin. Itse olen useastikin ollut kamelin selässä ja nehän on upeita eläimiä ja ne on tosi niin kuin persoonallisia ja hienoja. Ja siellä on rakennettu se sillä tavalla, että kyllä se niin kuin juo sen, ei sen sitä yhdellä kulauksella juo, mutta se juo 200 litraa ja se pystyy niin kuin myös, kun se pystyy menettämään niin paljon painostaan, niin kuitenkin se menettää, niin silloin punasolut veressä erityisvahvoja, ettei ne hajoa. Ne on semmoisia soikeita. Sekin tarvitaan kaikkeen tähän hommaan, niin kuin punasolujen rakenne. Mehän kuoltaisiin, jos me menettäisiin tässä 20-30% painostamme nesteenä, mutta nämä ei. Ja kamelihan on sellainen kaikki ruokainen, että kyllä sen kurkku kestää, niin kuin vesihän menee, mutta sehän syö kaikkia vaikka nahkaa tai luita tai mitä vaan, jos ei ole muuta ruokaa ja suolaisia kasveja, että sillä on erittäin kovat hampaat. Et muistan Negevis, mä olin kamelin selässä ja mulla oli taskus pähkinöitä, niin se takana tuleva kameli tuli nuuhkiin siihen niitä pähkinöitä. Niin mä ajattelin, jos toi purasisi mun reidestä, niin siitä lähtisi pala. Niin. Et se on sen verran niin kuin, kuitenkin voimakas eläin ja vahva. Että sitten ne tassut on niin kuin 2 jälkiruokalautasta, sillä on 2 varvasta, niin ettei se uppoa hiekkaan. Niin. Ja sitten mikä hauskinta, jos tulee hiekka myrsky, niin se panee tuulilasin pyyhkijät päälle. Silloin vilkkuluomet, mitä meillä ei ole, se putsaa tälleen
Sitten jos tulee vielä enemmän hiekkaa, niin se vetää ne suojalaseeksi, ne vilkkuluomet, ja se näkee niiden läpi, ikään kuin silmät ummessa se menee. Niin, emme hiekat silmiä, joka tekisi sen sokeeksi taas. Niin tekisi. Tämä teknologia on mykistävää kerta kaikkiaan. Sitten pakko ottaa esille mun ehdoton suosikki tässä myöskin, tikka. Nimittäin kun meillä on tikka siinä meidän kotitalon niin kuin lähellä, niin mä oon monesti pysähtynyt, kun sen kuulee aina tota. Ja sitten alkanut miettimään, että millainen pää pitää olla, että sä taot sitä tollaisella vauhdilla ja voimalla täysillä. Että jos mä tekisin niin, niin vaikka musta millainen kypärä päässä, niin mä olisin vammainen sen jälkeen. Joo, se olisi tyrmäysisku. Muille linnuillehan se olisi tyrmäysisku. Ne menettäisi tajuntansa tai saisi vähintään pahan migreenin. Mutta tikalla on useita erilaisia rakenteita, jotka mahdollistaa tämän. Ensinnäkin se pää on kuin tämmöinen kevlar-kypärä. Se on paksu ja ontto se kallo. Siellä kallon sisällä on vähän nestettä, että se ei hölsky siellä, niin kuin meidän aivot hölskyy tässä vesipussissa. Sen lisäksi se iskun suunta on silleen suunniteltu, että se tapahtuu aina samassa suunnassa, mutta se, mikä on jännä, on silloin lihaskypärä. Eli tikan kieli, jota se tarvii, kun se nappaa hyönteisiä, ampuu ne sillä kielellä, niin se tulee ulos oikeasta sieraimesta, sitten se kulkee tässä. Tässä se jakautuu kahtia niin kuin lihaskypäräksi. Sitten se taas menee yhdeksi ja tulee tältä nokan tyvestä ulos. Ja tämä jännittyy samoin kuin niskalihakset millisekuntia ennen kuin se nokka osuu siihen puuhun, jotta otetaan se iskun voima vastaan näihin jännittyneisiin lihaksiin, ettei ne aivot siellä hölsky. Tällä tavalla se tapahtuu. Ja mikä hauska tässä tikassa, niin kun puhuttiin noista vilkkuluomista, niin siitähän lentää lastuja silmiin ja luoja on huomioinut tämän työsuojelun, että ei mene roskia silmiin, niin millisekuntia ennen kuin se iskee siihen puuhun, niin menee nämä vilkkuluomet päälle, että ei mene roskia silmiin. Ja toinen asia, se lyö niin lujaa, että silmämunat lentäisi ulos sieltä. Niin nämä vilkkuluomet estää sen, että silmät ei lähde lentoa. Että tässä on tämmöistä aika huimaa teknologiaa. Ja se on hauska se kieli vielä, kun se ampuu sen 10 senttiä sinne sisään, niin siinä on päässä niin kuin harppuuna semmoiset piikit, mihinkä se tarttuu. Ja se on niin kova homma tehdä se reikä, että se on varmistettu silleen, että siellä on harppuunan lisäksi siellä on erikee per tehdas, eli liimatehdas, että se tarttuu sekä piikkeihin että liimaan, sitten se vetää sen suuhun ja sitten on ongelma, kun se ei irtoa siitä liimasta, niin suussa on rauhaset, jotka erittää ainetta, jotka liottaa sen liiman ja sitten voi nielasta. Sitten tämmöinen. Aivan uskomaton. Ja nokka on muuten itse terottuva. Että meidän taltahan tylsyy, jos me tehdään hommi. Nimenomaan. Mutta mitä enemmän sä täällä lyöt, se paremmin se terottuu. Että tässä on niinku luojalla ollut varmaan aika hauskaa, kun tikkaa on tehty. Että kaikki nämä on huomioitava, koska tämähän toimii kaikki tai ei mitään periaatteella. Aivan. Että miten se evoluutio olisi synnyttänyt sen lihaskypärän, että olisiko sitten kieli lähtenyt tuosta matkalle ja kulkenut tästä ja aina mutaatiota tullut. Vähitellen, kun niin. On hakannut. Täysin mahdotonta, koska sehän kuolisi siihen, ennen kuin se ehtii kehittää tätä koko järjestelmää, joka kokonaisuudessaan tarvitaan. Ei ole mitään hyötyä tehdä se reikä, jos et sä saa sieltä mitään ruokaa. Ei, ja sitten se välivaihe, että mitä sä teet sellaisella kielellä, joka tässä silmien välissä heiluu, niin siis tämä on niinku upeata, tämä design, suunnittelu, toiminta ja kaikki tämä automatiikka. Totta kai tikallakin, kun se lyö siihen, niin se automaattisesti menee se vilkkuluomi tuohon. Ei se tarvitse ajatella, että vedänpä nyt suojalasit päälle tai suojalasit unohtuu kotiin. Niin ei vaan kaikesta Jumala on huolehtinut yksityiskohtaa myöten, jotta tämä toimii. Ja vielä aikatekijä, että kaikki tapahtuu mikroosassa sekuntia, että ei ole mitään semmoista aikaa niin kuin funtsia ja miettiä, että nyt pitää myöskin tehdä tämä ja tämä. Ja myöskään ei ole mahdollista kehittää sellaista vähitellen, koska se ei toimi muuta kuin kokonaisuudessaan. Juuri niin, että kaikki tai ei mitään. Tämä on niin kuin luomakunta on täynnä tämmöistä yhteispeliä. Eli kaikki niin kuin toimii kokonaisuutena. Että esimerkiksi me emme eläisi montaa viikkoa, jos me ei saataisi B12-vitamiini. No mistä se tulee? Bakteerit tekee sen meille, ei niistä itse tarvi. Mutta kaikkia täällä tarvitaan. Se on niin kuin tällainen kokonaisuus, joka toimii. Että otat yhden osan pois, niin se kaatuu. Yksi
tässä meillä on minuutti aikaa, niin yksi asia lopuksi on se, että eikö totta, että tämän kaiken, mistä me puhumme, niin se, sä näet sen, jos sä haluat nähdä sen. Mutta jos sä et ollenkaan pysähdy, jos sä niin kun vaan pidät kaikkea itsestään selvänä, niin sä et koskaan huomaa tätä todistusta luojasta ja suunnittelusta. Joo, lapsethan huomaa tämän. Mielestäni lapset on parhaita tiedemiehiä, koska tiede on sitä, että tehdään havainto ja vedetään johtopäätös. Lapset vetää heti oikein johtopäätöksen, että joku on sen tehnyt, eikä se ole itsestään kehittynyt. Mutta sitten tulee tämä koulumaailma, joka ottaa pois lapsilta tämän ja kertoo, että se on alkuliimasta kehittynyt. Mutta jokainen ihminen ymmärtää automaattisesti, että on olemassa luoja, niin kuin Paavali sanoo roomalaiskirjassa. Ja. Kiitos Pekka Reinikainen tästä ja suosittelen lämpimästi tätä sun uutta kirjaa Eläimet opettavat, jossa on vielä huomattavasti paljon enemmän esimerkkejä kuin mistä me ehdimme tässä nyt sinun kanssasi keskustelemaan. Kiitos teille hyvät katsojat, että olitte taas meidän kanssa. Suosittelen tätä kirjaa ja suosittelen myös pysähtymistä siihen ja sen tosiasian eteen, että me eletään keskellä valtavaa määrää pieniä suunniteltuja asioita, jotka kaikki kertoo meille siitä, että on suunnittelija, joka on kiinnostunut myöskin meidän elämästä. Siunattua viikkoa ja nähdään viikon päästä Café Raamatussa. Televisiotyö on yhteistyötä. Joka kerta, kun minulla on vieras tässä studiossa meidän kahden lisäksi, täällä on useita muita kameroiden takana ja niin edespäin ohjaamossa. Tätä työtä ei voi tehdä ilman muita, eikä tätä työtä voi tehdä ilman sinun apuasi. Voit tukea tätä ohjelmaa osoittamalla tukesi numeroon 0600100777. Jos soitat siihen numeroon, hinta on 10 euroa per puhelu. Voit myös käyttää tilinumeroa, joka näkyy ruudussa, ja viitteellä voit ohjata tukesi juuri Café Raamattu-ohjelmalle, jos olet kokenut, että tämä on sellainen ohjelma, josta sinä saat, niin voit olla mukana varmistamassa, että tämä jatkuu. Siunausta elämääsi.